Asumisen ennakoinnin päätarkoitus on varmistaa, että oma asumisratkaisu on toimiva, myös pidemmällä tähtäimellä. Ikääntyessä asumiseen liittyvät tarpeet ja asuinympäristö muuttuvat. Siksi ennakoitaessa olisi hyvä tarkistaa esimerkiksi, että palvelut ja tärkeät ihmiset ovat lähellä tai ainakin saavutettavissa. Pystyt huolehtimaan asunnostasi. Liikkuminen kotoa on helppoa myös julkisilla liikennevälineillä. Kotiisi ei ole tulossa isoja asumistasi haittavia remontteja tai sinulla on suunnitelma niistä selviytymiseen. Kotisi on esteetön ja sinulle myös kustannuksiltaan sopiva. Toiseksi ennakoimalla voit suunnitella ja toteuttaa muutoksia kaikessa rauhassa ja ehdit myös nauttia niistä pidempään. Kun käytettävissä on tarpeeksi aikaa, on myös yleensä enemmän vaihtoehtoja ja mahdollisuuksia juuri niiden omien asumistoiveiden toteuttamiseen. Ja kolmanneksi, ennakoimalla voit välttyä monelta asumisen pulmalta myöhemmin. Ennalta tehty asumissuunnitelma tukee omaa päätöksentekoasi, säästää voimavaroja ja helpottaa myös kommunikoimista niiden läheisten kanssa. Ja lopuksi, ennakointiin on nyt saatavilla tukea ja hyviä ja helppokäyttöisiä välineitä. Suomen asumisen apu ry:n saennakoida.fi-sivustolta löytyy muun muassa asumisen pikatesti, jolla pääset alkuun ennakoinnin polulla. Tekemällä tee se itse asumissuunnitelman tehtävät, pystyt päättämään, onko asuntosi ok myös tulevaisuudessa, pärjäätkö asuntosi korjauksilla vai onko sinun muutettava muualle. Vertaistukea voit saada kursseilta. Toivotan mukavia hetkiä asumisen ennakoinnin parissa.